ilo taas seurailu. Itse kattelin tuossa salilla, jälleen kerran kattelin Kyrkoblin kollaasin. Siinä oli se, kun Onni oli kahvilla ja Onni kertoi siitä, että Morsia oli lähtenyt kävelemään. Morsia oli lähtenyt kävelemään, että oli muuttanut 100 kilometrin päähän ja vaihtanut puhelinnumeroa ja ei vastaa viesteihin. Onni suoraan traagista. Mä otan vielä kritiikkaa. Thunderi löytää. Oho. Mitäs muuta hauskaa siinä? Tää ei ollut hauskaa. Siis ei. Tapahtumia. Niillä oli pelannut Nieri, Automataa. Kuulemma androidit on robotteja, niillä ei ole tunteita. Mutta muuten ei silleen mitään jännä. Näillä ei ole väliä, onko nää periaatteessa tänne kuolee. Et sen tuon toisen tiimin pitää täältä sitten. Stiletto. Beskatsi. Sehän se. Teki paljon lätsyä. Allow me. Where'd you buy that weapon? Pistää se tonne varastoon. Switchi toimii juhu. Okei, sä ehdit sen korjata. No mikäs peli lähtee ekana pyörimään? Kuusessa tässä on vanki. Hyvä kysymys se. Nähtiin tosiaan Arskan kanssa tossa. Tulin salilta, niin mies meni just sitten ohi. Mikä Black Wednesday pikamyynti? OnePlus Stores. OnePlussahan nyt ilmoitti, että ne aikoo tuoda tänä vuonna ensimmäisen tämmösen flippiphone, tämmösen taittuvan näyttöisen puhelimen. Sellainen. No, mä en oo varma, että minkälainen se tekee ja onko se mistään kotoisin. Ne tulee takaisin, joo. Mä oon ihan fiiliksissäni periaatteessa siitä. Että jos saa puhelimen, mikä on helpompi käyttää yhdellä kädellä, niin käy. Uusi simpukka. Vähän GPSP. Onko se mikään malli? Samsungin vai? Kenellä? Jokin Motorolalla taisi olla yksi ja kenellä se oli vielä? Miten tää pysyy elossa? Samsung. Joo. Mä tykkään siis ajatuksen siitä, että se... Mikä se on se ihan helkutin kallis? Se mikä taittuu niinku keskeltä sillä, että se tulee niinku iso tabletti. Se on niinku mielestä niinku ajatuksena ihan törksen siisti. Koska... Se on just semmonen, joo. Koska periaatteessa, että kun sä käytät sitä puhelimena, niin se on pienessä tilassa. Ja sitten kun sä
konsuumaat teet työjuttuja tai YouTubesta viihettä siitä kuule niin sitten se on niinku isossa tilassa. Niin, mun mielestä se on niinku tosi seksikäs ajatus. Helppo käyttää yhdellä käyttää. Ongelma mitä Samsungilla jö. Joo, et nehän kuluu ihan järkyttävän nopeasti. Ja siihen nähen ne maksaa. Mitä se on? No ne oliko se aluksi jonkun 1600? Ja nyt ne on tippunut jonkun 1200. Onko se näin? Pitäis varmistaa. En siis sano, että nuo luvut pitää millään tasolla paikkaansa. Kelkassa mä oon. Apple! Just a scratch. Tässä pitää tietämään. Ding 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 ding. Hot Apple Boy. No saa nähdä mitä Apple keksi. Applehan oli kuulemma jotain höpissyt, että ne meinais kun niitten on pakko vaihtaa se USB-C, mutta ne tekisi jonkun homma, että niitten piuhat tai joku hommat ei toimi muissa puhelimissa tai jotain tällaista huhua. Kuulin tossa jonkun. No. Halpa puhelin, kyllä. Mitä helvettiä? Tää on vielä eloa. Oho, joo. Käyppä sä nyt tarkistaa tämä alue. Kiitos. Millä helvetillä sä oot elossa? Millä helvetillä? Mutta ei käy. Ei se mitään. Ollaanko se päällä, niin ei tuu virti. Ja sitten katso, että kun jossain S-bonus tai sun muuta, niin plussapisteitä, että jos niitä tulee ja katsoo, että -30% tuote, niin puhelin prikkaantuu. Kunnes sä viet ne takaisin ja käyt ostaa täyshintaisen. Anna hei! Sulla on muuten tosi tärkeä tehtävä siinä. Otat nyt tää kaiken vastaan, mitä tuolta tulee. Ai sä tulit siitä! Nauramaa partaan. Niin. Siis siinähän näkee, että on sulla niinku minkä tason kavereita. Mitäs mä nyt tässä niinku tekisisin nyt niinku? Satuksen perusta. Synkkää. Tää helvetin synkkää. Pinnallista, joo. Valitettavasti striimaankin sen mukaan, että miten rikas se on. Miettikää, siinä olisi kuule. Siis sekin on hauska. Mitä ystäviä, niinpä. Varsinkin jos joutuu vähänkään häpeilemään sitä omaa tilannetta. Menisin heittää tästä niinku isoa vitsiä jo tohon suuntaan. Sitten mä muistinkin, että kyllä
jotkut ihmisethän pistää niinku miljonääristriimaille ihan vitusti rahaa. Se vasta synkkää myös on periaatteessa, kun lähtee miettimään. Kukas kuolee? Yhdeksän, kiitos! OPA pist kurkkat voi supin laittaa. Voi kiitos. Kato, täällä olisi kaiken näköistä hauskaa. Taas mongolainen kurkkulaulanta lähtee käyntiin. Tempeli tuli pois. Voi kiitos! Mun tästä tehdä siellä vähän Quality of Life-päivityksiä. Se ituisen Quality of Life-päivityksiä Mukavilla. No siinä on kuulemma vähän ohjeita pitäisi parantaa ja vähän tehdä flashimmaksi. Mutta tottahan toki. Toki pitäisi kyllä seuraavakin peliprojekti aloitella mahdollisimman pian. Eikö se vähän no siis mä oon ihan samaa mieltä. Eihän se pomon tehtävä kertoa, että miten asiat tehdään. Joo. Kyllä se on vähän sellainen projekti, että vähän... Että haluaa sitä vähän parannella, vaikka ei tarvitse. Kuinka tuolla voi päällä mennä oikeassa? Näinpä. Hetkonen, saatko sä taas hyökätä? Eiku hetkonen, loppuuko tässä? Hyvä mini! Kato kun hiilerinkään vetää bossia turpaan. Juu. Nyt lähtee. Joo, pitäis keksiä tosiaan seuraava. Pitäis keksiä seuraava peliprojekti. Siis se meidän dunkkuprojekti, siihen me saatiin eilen pistettyä tosiaan rahoitushakemukset. Niitä kun ootellaan. Tässä olisi ollut kova luu, kattokaa nyt. Meillä on vaan suunnitelmissa, että tehtäisiin niinku jatkossa sitä yhtä vähän isompaa projektia aina, ja sitten olisi tehtäisiin tommosia lyhyempiä projekteja. Pitäis keksiä joku hauska. Hauska.
Excalibur. Se meni läpi. Mä olin ihan varma, että tää ei mene ikinä läpi tää. Mä olin jotenkin niin epätoivoinen tuo alku. Mutta tuohan oli yllättävää. Tuo oli varmaan helpoin noista bossifighteista, mitä on ollut. Hei Huttunen, onko sä... Näitkö, kun tuli traileri tuosta kuin Tainted Grailista? Vähän tommonen first person RPG-peli. Tuli vähän Elder Scrollin mieleen. Mä äkkiä heitän sulle hot links YouTube, jos kiinnostaa. Tai jos ei kiinnosta, niin. What are you laughing at? Me? Nothing. Better summon her. Want to free her from Lord Sombron's power, don't you? I know. Care for us. Emblem of Echoes. I thank you. Emblem Celica. It's such a relief to have you back again. David, ei oo. En tiedä yhtään tosta firmasta tai mistä. Mutta oli vähän semmonen Elder Scrollimainen Kingsfield. No ei nyt Kingsfield oo. No tuli se vähän mieleen. Mutta tää on tämmönen first person meininki. Jotenkin tänä päivänä kiinnostaa tolleen niinku elementtinä. Karuja ja rujoja, joo. Mutta tuo kombatti näytti just enemmän sitä Elder Scrollilta. You're playing up this whole thing like you're a god, but you're fighting on the wrong side. Why are you staring at me with that stupid look on your face? You think you're a divine dragon? Let me set you straight. You are the child of the Fell Dragon! I am his child? Tuntuu. Luuranko, kyllä. How? Mutta mä oon vähän sellainen, että jos tulee tollainen ihan mielenkiintoinen peliprojekti ja se on uusi IP. How dare you utter such slander, such lies? If the dragon doesn't remember it, how the hell would you know anything? Were you there 1,000 years ago? I'll tell you how I figured it out. Divine and Fell Dragons can both summon emblems, right? But they don't do it the same way. Divine dragons prey. Fell dragons, though, they use invocations. That's how you summon Celica. That's how you've done it all along, isn't it? Which means you're, say it with me, the Fell Dragon's child. But then... I don't understand. Why did Mother call me her child? Joo, mä oon tän viikon mä oon You'll have to ask devauskiellossa. Oh, wait. Paitsi, että mä vähän ajattelin, että mä voisin illasta ihan vähäsen. Sticks and stones, buddy. Mä vähäsen kattoo vähän Unreal Enginen Now I've tutorialeja. got what I came for. Saisiko Too siitä bad it mitään cost koppia? me a ring, but I was told to buy time, and I did. Lord Sombron and Lady Vale should No be vuoropäin. long Joo, gone pistäpä by now. linkki, jos sulla on You siinä. mean Mä en nyt viihti lähteä they were here googlettaa. after Niin. Whoops. Didn't mean for that to slip out. Ah well, your divine dragon's a fraud. Take your time falling apart. Will you scatter to the winds? Cut each other's Konguesti, throats? okei. So many options. See ya. Vitua autoplay. I'm the Fell Dragons. On kyllä ruman näköinen. Ja kortteja, ei saatana. We can't be divided by the enemy. We must be calm. Saying Sombron isn't here. Kahdesta asiasta, mistä mä en välitä. To mislead us. Let's look around and make sure. Tää on kyllä just... Tää näyttää ihan tommosen mobiilipeli. Vähän meiningiltä. Siis tommonen länsimaalainen. Well, This place is well and truly deserted. Yes, Hyvä, ei kyllä Sombron näytä. is no longer in the castle. What should we do now? Ei, siinä. Siis tää uusi näytti ihan helvetin paljon siistimältä kyllä. I should leave.
What do you mean leave? The night Mother died, I had a nightmare where I was surrounded by flames. Nemesis My Distress. hair and eyes were red. Kato, on tehnyt joku Skifi-kaupeli myös. Now I see. Tuo Devar. It wasn't a nightmare. It was a FPS-peli. memory. One bad dream doesn't prove anything. Maybe not. But this will. Emblem Sigurd. Tuohan kun näyttää ihan sun peliltä You knew melkein me a uttuna. Tuo thousand years Nemesis ago, didn't Distress. Täkkiseltä katsottu. Answer this. Was Gris telling Eihän the tuo ois truth? mikään kauhean ruman näköinen. Am I the Fell Dragon's child? You are. How can this be? So it's true. I apologize. Vähän haettu Your kyllä memory is lost. alienia We thought tossa. you could be happy living this way. That is what Lumera and I agreed upon the day you awoke. Oliko se multiplayer? Why Ei did kai. Mother call me her child? Sombron had turned his back on you. Your life was in danger. Both you and Lumera wished above all else to be a family. That is the fullness of my knowledge. That's plenty, Sigurd. Thank you. I'm sorry. Unikin multiplayer. I'm not a divine dragon. I never was. You have nothing to apologize for. Only a divine No, eikä dragon tehnyt joku could jatko-osa. imprison Sombron as Mother did. What chance do we have now of surviving this war? Without such power, there's no hope of stopping Sombron. Why would you assume you lack the power of a divine dragon? Aika paljon on tehnyt pelejä. You have fell dragon blood, yes. But you forget your own abilities. Think back to Floraport, when my ring was returned and you summoned me. But I used an invocation. Emblem summoned through a fell dragon's power cannot communicate. Think back upon emblems summoned with the fell dragon's power. Could they speak? No. When I called out to them, they didn't answer. Please, explain further, Sir Sigurd. A fell dragon's invocation robs an emblem of their free will. Their service is compulsory. Ja OnePlus-kaupassa olisi OnePlus The 10 emblem T. keeps their free will. 599. Hyi saatana miten kalliita. You use both OnePlus 11 invocation 5G and prayer. 879. Hyi saatana. I do have the power of a divine dragon. Precisely. Your hair and eyes prove the fact eloquently. At one time, both were red. The blue is proof that through Lumera's love, you have inherited a divine dragon's power. Lumera shortened her life so that you could succeed her as the divine dragon. Mother. We emblems fight alongside you of our own volition. We could only deepen our bonds with you. Jos taas tuli LinkedIn työtarjouksia. Katsotaan. Eikö loma on niinku paras aikaa katsoa työpaikkoja? Is that your wish? No. I want to stay. I can't change that I'm the Fell Dragon's child. Fondrick Entertainment Finland But I would Remote. like to continue on Game as the Program and divine Tech dragon. Lead. If Helme etsii software Of course we developeria. Oh, Knowit Alfred. etsii C++. Sure, first we came to you because we needed your help. Yksi connection. Now I Kuka care about siellä? you. Fell or divine Lead or game whatever designer, else. Huge We Games. need you. Full stack So no more kehittäjä. talk about leaving us. We'd never have made it this Mä en far nyt tule without sisälle. you. I will Pääse follow wherever katsomaan. you lead. If you have only half of your power, so be it. We'll make up for the other half. What Mistä ne on matters tehnyt to me omia isn't how you videopeliversiot? were Oh, born. It's okei. what you do with the life you're given. If you choose to live as a divine dragon, Joo, se on näköjään then that's kehuttu what se you are. uudempi Nemesis, mikä tuli viime vuonna. Ainakin I äkkiä remain resolute by Steam-arviot the oli ihan terror I feel at positiivisia. losing you. Because to me, you are the divine dragon. Your leaving would not change that bond. Everyone agrees. After all, you are what connects them. You are, and always shall be, the divine dragon. Thank you, everyone. There's much I don't know. I may have made choices in the past that I can't take back. But for now, I'll continue on this journey with you. We emblems will follow you, completely of our own free will. Niin tääkin on joku lautapeli. Joo. Joo. Ui, 50 000! Nyt pojan lähetään baariin, kuule.
Oh? No mä en itse jotenkin kauheasti... Tai siis se on jotenkin hauska, että mä periaatteessa tykkään lautapeleistä. Mä en kauheasti oo kyllä tullut pelattua. Mun sisko on tosi kova pelaa lautapelejä, mutta mä en. Vois jopa muutama ihan mielenkiintoinen lautapeli tuolla. Se olisi ihan hauska joskus porukalla pelata. Thanks. Lautapeliukkoille viime viikolla. Oho! Tuliko hyviä? Mä muistan, tää mun apuopettaja oli hyvä. Joskus viime vuonna vai milloin se oli, että sillä oli mennyt vittuiksi joku lautapeli maalaushommat. Ja se ei sitten tullut töihin. Tai jotenkin näin se meni. Mä en ihan tarkkaan muista mikään keissi, mutta siellä oli joku katastrofi menossa. Batman sen kirpparilta. Cool. Knock here, miehen. Siis rehellisesti, jos olisi niinku tilaa ja olisi semmonen kunnon harrastehuone ja näin, niin ihan rehellisesti niin olisi hauska pistää joku tommonen pieni maalaussetti, että maalaisi just jotain pienoismalleja tai jotain, niin olisi varmaan ihan mukava, rentouttava. Arkham Hornet ei hirveästi tullut pelattua, joo. Mulla on se pimeyden avain, löytyi kirpparalta, se mistä Board James on tehnyt sen. Missä se lauta avautuu ja siellä on helvetisti kaikkea siistiä. Suomenkielinen versio siitä, niin olisi hauska, mutta mullakaan... No siis, onhan mulla helvetin pitkä pöytä, mutta kun se on täynnä kaikkea paskaa, niin pystyy edes levittää. Eikö lattialla ole mukava pelailla. Siinä on ihan hauska sellainen. Oliks siinä kaikki mitä sulla on? Jo. Lähti kuukaudeksi Japani. Annatte sillä rahaa ja se häipyi heti Japani. Nyt on paljon porukkaa lähteä Japaniin, huomannut. Mutta en minä. Divine Dragon. Mavir, it's you. I overheard your conversation about being Lord Sombron's child. If that is true, then I urge you to help Lady Vale. What? You're not here to stop us? All this time, Lady Vale has been sustained by a desire to meet her sibling. If she sees you, she will be saved. I know it. I'd like to support her, like my friends here have supported me. Vale, the true Vale, has been a friend to us. But we don't know where she is. She is traveling with Lord Sombron to the land of Lethos. Lethos? But why? You will have to trust me. I can explain on the way. What do you think? Let's go with him. Väärä. Hot supports. Are you ready to begin, Divine One? I think so, Lyndon. But I do want to double-check one last thing. This experiment will somehow result in making people's lives easier and happier, right? Absolutely, Divine One. What I learned by examining you is certain to lead to a new discovery or three. I anticipate very interesting results. Toisaalta hyvä istua sisällä ja pelata
Video-pelejä. Hei, YouTube suositteli mulle reseptiä tossa eilen. Mä mietin, että vois tänään kokeilla. Se on aika simppeli. Se on joku hunaja, valkosipuli, broileri. Tai siis tommonen filesuikale homma. Niin. Se on aika lähellä mitä mä ite yleensä teen. Niin, mutta se on aika helppoa, että se vaan leivitti ne jauhoissa. Sitten siinä oli suolaa ja muusta pippureita se oli. Sitten se alkoi ne paistelee. Sitten se laittoi siihen soijaa. Jako, no voi mä pistää sen. Se oli lyhyt pätkä. Mä en yleensä välitä, mutta tuo oli niin helppo. Ja tuo oli niin, että mulla niinku löytyy apahno kaikki. Katsotaan, onko se täällä historiassa. Butter chicken salad. En oo, onks sä? Mä en oo uskaltanut. Mä en tiedä, miten sitä pitää laittaa, kun siinä ei oo. 1 pan hunaja valkoisen chicken resepti. Että on varmaan niinku, mitä lämmitin mikrossa, okei. Eli on vörtti. Voi vittu eikä. Noniin, kopioi, Ctrl V. Noin, siinä on linkki. Siis mä maistoin, mikä se toinen menestysresepti on? Se mikä on kuin mac and cheese ja jotain, se oli ihan sairaan hyvä. Mut se oli aika kallis, se oli joku 4,90 tai jotain, vai 4,60 sellainen. Niitä on muutama eri sellainen tumma. Ihan sairaan hyvä. 3,90, joo. Riittikö sitä moneksi päiväksi? 1 ons, joo. Hey, I'm sorry for dragging you to that party. I didn't realize it wasn't your kind of thing. No, that's on me. I'm sorry pitää for vetää running off like that mielessä. in the middle of all the fun. The truth is, I'm not comfortable in crowds. Vihanistan Surrounded kerran, on joo. all sides like that, you never know who might be out for blood. Wait. No siis just tommoseen vois olla. Tai siis maailmanloppu, jos Probably tulee. not. Forget it, not important. I'm just anxious around people is the thing. Jos maailmanloppu tulee, niin sekin voi olla ihan kiva. Not to drag you along like that again. I'm sorry you had a bad time. No, don't worry about it. Thanks though. Tell me something. What do you think of me? Tai ydinsotaa tai ihan vaan sotaakin, niin se on ihan kiva, että on sitä butter chickenit tuolla kaapissa oottamassa. I envy that about you, to be honest. Kooston purkkiruokas. Joo. Siis mä oon aina ihan tykännyt kyllä niinku purkkilihoista sun muista. Mulla itse asiassa jotain hirvipurkkilihaa tai jotain sellaista. En tiedä miten kauan se on ollut tuolla kaapissa, että pitäis kokeilla. Se on yhdeltä porukoiden joltain kaverilta ostettua, että se on ite niitä tehnyt. Se on niinku ihan törkysen hyvä. Mä teen niinkin yksinkertaisesti safkaa, että keittää makaroneja ja mistä makaronit on peliä valmiita, niin sen sekaavaa heittää sen lihan. Siis se on niinku kaikki simppelyydessään ihan sairaan hyvä. Mökkärä purkkiira. Joo, se on ihan sairaan hyvä. The feeling is mutual, Yunaka. I admire your fighting spirit. No niin, mitäs mun koirafarmille kuuluu? Silveria hyvä, stiiliä hyvä, silveria yes. Se on tällä hetkellä mitä mä niinku tarvin Ironin lisäksi. Silveri. Koirafarmi tekee hommia. Mutta joo, siis toi oli varsin simppeli tuo resepti. Niin kun mä pistin, niin sillä on niinku tossa 2
broiler rintafilet. Mä ite mietin, että mä ostaisin ihan vaan naturellia. Niin pippuri jauhettaa ja suolaa. Sitten se pilkkoo ne, heittää muovipussiin. Heittää jauhot päälle. Sen jälkeen vaan öljyä pannulle ja heittää ne sinne. Sitten se laittaa jotain... On tuo riisikakkua vai mitä tuo heittää sen sekaan. Ja sitten vaan valkosipulia, voita, valkosipulia. Soijakastiketta, etikkaa, hunajaa. Niin varmaan jos tohon iskis majoneesia ja chiliä, niin se olisi varmaan niinku dynamiittikana. Niin ajattele vois tänään kokeilla tehdä. Kun tällä lomalla niinku jaksaa tehdäkin vähän tommoista eksoottisempaa. No ei toi nyt kauhean eksoottinen on, mutta tolleen niinku... Mitä ei normaalisti lähtis kokeilemaan. Laganma sauce, en tiedä, mitä se on? Hot sauce boy. Oli kyllä oma maku, okei. Onko se niinku mitä soosia? Niinku soija, chiliä. Chilirauhoitte yllissä. Oho. Itse asiassa oli hyvä eilen. Käytiin isän kanssa tuolla Kokkolan Port Towerissa syömässä, kun siellä oli kebabbibuffetti. Oli muuten hyvä. Niin siis se on aikaisemmin laadukas paikka. Tuima nainen, okei. Tää pitää mielessä, että näkyy. Niin siinä toisella puolella on niin suolaisia ranskalaisia, että mä en oo niinku ikinä mitään niin suolasta maistanut. Ai... No kaipa tuo on nainen, joo. Onko tää miten tulin? Mut se on... Kanapala menis. Ei juurikaan. Okei. Ja löytyykö vaan Aasiakaupasta vai ihan normikaupasta? Mä oon vähän tossa yrittänyt katella, että löytyisikö jotain uutta. Chili soosia. Aasiakaupasta, okei. Ja tohon on suhteellisen lähelle tuli uusi Aasian kauppana. Vois käydä tsekkailemassa. Come, pray with me. Kasvikspur. Oli kallis. It's okay. You got level up. TikTok-videolta on nime. Chili Crispy Family. Vai mikä se? Joo. Pitää pitää mielessä. Hello Gumput. Kun tuo näyttää just semmoiselta, että mä ikinä uskaltais itse ostaa Aasiakaupasta, kun siellä tiedä yhtään miten tulista joku asia on. Thank you for sparring with me. 所以我现在拍这个，因为他们给我老干妈，我不知道关于老干妈，但是中国人说这是非常好的 chili sauce， 所以现在每天我用老干妈在西凉话广告没有往这个，我妈是中国文化，所以 Selvä. Kertaan sanan, joo, kyllä. Pitää mielessä, siis kun Aasiakauppa on vähän sellainen, niin tällaisen niin allergikolle niin kuin yksi venäläinen ruletti, että miten käy. Näin kauniisti sanottuna. Niin niin vähän jännittää. Jännittää noustella sieltä sitä, kun mäkään en ole mikään kauhean tulisen ystävä. Niin. About what, Prince Figaro? Se vähän jänskättää. You know I'm in charge of the Sentinels, yeah?
we've got a real thorn in our side. A group of rogues making trouble buying Joo, Oasis tuo ei ole and härkkä. Somme. Joo, They're a kyllä. slippery bunch. Kyllä mä uskallan, jos joku suosittelee, niin uskallan kyllä kokeilla. Have you considered making a device that will get rid of the Bonito rogues lasto, for mitäs you? ne on? You know, something that can drive them off without you having to Tämä lift a uskon, että mä finger. voisin tehdä tällaisen safkan, minkä tän. But I don't know anyone who could make something like that. Me, of Tuo course. näyttää ihan suhteellisen helpolta tää I'm resepti, pretty kun mä crafty. pistin. Ever since I was young, I've been able to make everything I needed. So yeah, I bet I could whip something up. All right. Tässä vaan selvittää, Let's give mitä it a siinä whirl. dynamiittikanassa Tell me nyt if you on. need any materials. See if you can find any trash or tree branches What lying does around. dynamiittikana has? What? Dyna... How to make dynamite? Sooner those rogues will be out of your How hair. All right. to make Go try dynamite? Anything that looks useful then. Me? Desperate? No. I'm just trying to solve my problems with a big pile of trash. Poliisille on lähetetty IP-osoitteesi. Aha. Nonni. Aamulla jäi chicken. No ihmekkä. Jören kissa. Tulisi se niinku maista. Joo. Ja siis tässä Tampereella on tuo Nanda Devi, niin se on niinku Schöringen kissa potenssiin 2, koska se on joku tietty kokit, jotka tekee niinku ekstra tulista ja sä et ikinä tiedä sitä. Kun sä tilaat safkaa, että kuka siellä on. Kuivattua kalaa, okei. Ooh, you're going to hang out with me today? Onko sä maistanut tää ennen? Come on then. This looks like a perfect spot for us to kick things off. Here, in this public place? What am I dynamite What are we chicken? kicking off exactly? Today's the day I sing for everyone. Siitä tulisi garlicia, kingeri, red chili powderi, sojasossi. Me? Dry butter. No, I Mitä on don't. dry butter? That's not what I... Ei kun niin jo. Joo, ei mitään. Vittu mä oon Would you tyhmä. look Siis se on at tuo. that? Who knew the big tough Se on yhtä prince jauhoa was a siellä. scaredy cat? I am the crown prince of Brodia. I am not a scaredy cat. 4 TPS, majoneesia, ketsuppia, sriracha-soosia, honey, lemon juice. Evil men aren't allowed there. Oh no, now everyone is Ruoassa lisukkeet, staring joo. at me. Mahkaa funkin ruoka. Samara, what do Tällä I kala-allerginen do kuulostaa now? Just keep singing, you goofball. kohtalakkaalta, mutta... That was much more difficult than my usual combat training. Good. So, what did you think of doing things my way for Majoneesia. a change? Pitääkö sitä käydä ostaa sitä majoneesia? Your queendom? Ja sriracha-soosia, että saa All tehtyä. the time. I will admit. Ei mä tiedä kyllä jätkät. Like a breath of fresh air. Siis miettikää. That said, I'm probably Jos not mä the onnistun best tekemään at täydellisen butter I feel chicken better suited safka. to serving through physical strength and combat. Makes sense. To each their own and all that. Thanks for letting me join you, Princess Tamara. I had fun today. I had a good time too. We both Ja got jumalauta. our own styles, but we make a pretty Paisu, good niin? team. Siis mä en syö enää mitään muuta. No se on vaan riisa ja dynamite chickeni. Siis onhan butter chicken ihan vitu hyvä, mutta mä en osaa sitä oikein tehdä. Mutta jos mä opin tekemään dynamite chickeni. Ei jumalauta. Niin ehkä on parempi, että mä pysyn tuosta valkoispullisuunnitelmassa. Leipä on kaikkia hasarde. No leipäähän me tehtiin aikoinaan teeleipä. Se oli ihan ok, mutta en mä tiedä kyllä, ei se mitään sellaista herkkua. Koko pelti. Ai sä onnistut niin hyvin. Mutta se oli ihan ok. Siis varmaan jos mulla olisi airfryeri, niin sillä varmaan saisi tehtyä hyvää tollasta. Porukolla oli, niin niillä on airfryeri, niin tulihan siellä tehtyä ja onhan se niin kätevä. Tyyppiä tein öljyä taikana. Joo.
Silver Sword. Pa, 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 da, pa, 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 pa. I'll be here. No siis sehän, että jos ei se paistaminen mene pieleen, niin kyllähän sitä yleensä aika hyvää tulee. No, leipo on toinen, mikä olisi ihan hauska oppia. Mikä näit? Niin tässä on paskempi grippi. Tehdäänkö? Pitäisikö pistää? Tää on siinä ja siinä. Vähän riskaapeli. Tässä olisi tämmönen ultimate. 26. No täällä pudottais kaikki lentävät. Ja maksaa 10 tonnia. Vittu oli kallis. Tuolla pudottaa sitten kaikki lentävät. 4 silveri. 16. Mikäs sun Steel Daggerin teknikkuus on? Niin tästäkin tulisi 16 sitten. Kritti 20. Tässä on yhtään dodge. Oisan tuo tehokas, jos olisi. Brave Bovi. Radiantti Bovi. Pitäisikö pistää? Koska mähän käytän kyllä onnaa tosi paljon. Tää olisi toinen, mikä mä haluaisin. I'll be here. Sitten mulla meni nää hiilaushommat meni myös. Mitä mun piti ostaa hiilaukseen? Missä se? Jön. Recover. Sulla on yksi recover siellä. Osta yksi menditi siitä. Fysiikkikin alkaa olemaan lopussa. On täällä fysiiksi. I thank you. Äkkiä nuo rahat kuluu. Alkaa näitä niinku. Do come again. No sä oot ihan ok. No sä oot ihan ok. No. Mä oon miettinyt, pitäisikö mun vaihtaa takaisin tohon Dragon Classiin. Dragon Childiin. Ja vetää se maksimi. Kun mulla on ollut se ongelma, että mähän tän ehkä vähän liian aikaisin levuutin. Heti kun tää oli 10, niin musta tuntuu, että tää on jäänyt vähän alilevuiseksi sen takia. No. Sitten täällä olisi Move plus 1. Siis täällä olisi vaikka mitään hyvää, kun vaan alkaisi käyttää. Tässä on vähän se ongelma, että... Niin kuin se tuo Magickin olisi hauska lisätä. Tolle. Koska täällä on tuo Levin Swordi, niin sitten se tekisi enemmän sillä läpsyä. Tälläkin olisi niinku sen spare... No tää on ihan paska tästä.
Niin sulla tuli Rescue ja Silverblade. Töihin sitten. Mä lomalla mene. Mitäs soppauksella? 47 oli tossa, niin sä sanoit, että sä saat Silverin niinkö? 53. Tässä on se huono puoli, että tää ei pysty... Eli jos sä tällä lähdet hyökkäämään, niin vastustaja saa lyö aina ensin. Niin mutta jos vastustaja on breikissä, niin silloin se ei hyökkää, niin silloin tää on hyvä. Eli silloin on hyvin spesifikki käyttötarkoitus. Mulla on muutama eliksiiri. Mitä taas sellainen? Itse asiassa mä voisin tehdä semmoisen homman, että mä vähän päivittelen näitä eliksiirejä tänne. Ja Annakin nyt on sen verran hyvin suoriutunut, että hän on ansainnut itselleen myös yhden eliksiirin. Well, Näs kattoo mitäs täällä on myynnissä. Täällä on Bravesboardi. Se on vähän huono tuo Bravesboardi tässä pelissä. Tai siis se on ihan hyvä. Jos sulla on Ketä? Hei, taas toisen Radiant-puvin. Excalibur. Löytyis muuten täältäkin. Ja täällä löytyis tällainenkin. take care. Mitäs me sitten? Mitäs kello? Kello on ton verran. Pistää 25 tonnia johonkin. Silver Core 60. Iron ja Silver ja... Kaikki nousis. Kaikki nousis. Kaikki nousis. Goldi nousis tuolla. No pistetään. Vervain Deer. Lymmä on taas köyhä kuin kirkonro. Miksi kirkonrotta on köyhä? Voisin äkkiä vähän meldoilla näitä, jos tällä joku ottaa. Selikan mä sain just takaisin. Konradin. Kenelle me annetaan tuo? Itse mä tiedän just kenelle me annetaan se. Naama on niin. No. Sigurdikin on niin paska. Haluaisin Lynni. Lynnillä mitään uutta meillä. Lynni. Tapa 1 tonni tohon. Dorkas. Et Hector Oho. Saataisko me nyt Lynnille jotain uutta?
Tämähän me saadaan. Mä aluksi oli jo kirroamassa tätä systeemiä, että tämähän on ihan tuurista kiinni, mitä hyvät hahmot saa, mutta tässä on tää melttisysteemi. Niin tämähän pelastaa ihan älyttömästi, että vaikka ei kävisi silleensä tuuri, niin vaikka sä saisit vaan noita paskimpia, niin sä saat sieltä nostettua sen hahmon kyllä. Vaatii vaan noita juttuja. Tolle. Meillä on Rebecca A siellä. Meillä on Rebecca B siinä. Kokeillaan, saataisiko S-luokka tonne? Huomaa, että mä vaan panostan näihin. Tähän mikä tällä meidän päähenkilöllä on. Mikä tää nimi nyt olikaan? Äkkiä nää kuluu. Nää on niinku 100 sen, sitten on 1000. Nyt jos jotain tässä näkyy. Tosta saadaan yksi nailahi. Joo. Sitten on sitä Engage Weaponin homma, mikä pitäisi jossain vaiheessa aloittaa. Mutta niin. Missä se nyt on se? Inheritys. No, level 9 tää oppis Sniper Precision 2. Kai mä tonne asti sen pidän. Niin no, sullahan on Mikajan näpä. Niin sähän voit oppia ton. Noin. Täältä oppis Dotke 15. Dotke plus 15. Kuka sulla nyt on? Niin sulla on Leiffi mukana. Gianni vasta opiskelee täällä Erikan kanssa. Unohtanut. No, joo. Siis meni itselläkin kyllä niinku niinku. Ope plus 10. Dragonic Hex. Morjesta vaakki. Miksi mä ostin ton, kun mä olisin nostaa tän?
tyhmästi. Tiimiä kasassa. Blade! Divine Pulse.